Jouni Suuronen, tervetuloa otteluennakon pariin. Kiitos. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Se oli pitkä kuntoutusjakso tossa ja palaamaan kaukaloon. Niin miltä se jääkiekko on maistanut kaukalossa? Toki päivittäisessä arjessa joukkojen mukana olet koko ajan ollutkin, mutta nyt kun tositoimissa olet, niin miltä se on maistanut? No ihan kiva ollut. Että. Ei, siinä oli pitkä breikki, mutta pätkä on ollut ihan kiva nyt, kun on päässyt takaisin. Miltä se tuntui nähdä vierestä joukkueen toimintaa, vaikka itse sinne kaukaloon asti päässyt? No tavallaan hyvältä, kun alkukaudella kulki, mutta tavallaan sitten tosi pahalta. Että ei, en mä niinku rehellisesti, ei mua niinku meinannut kiinnostaa katsoa niitä pelejä. Se oli jotenkin... Olla selkeästi jäällä alkuun. Niin, siinä on ehkä se sitten, että sit piti ottaa välillä vähän happea niin kuin itse ja muutenkin, että ettei sekoa. Kyllä. Playoff-paikkakilpailu käy kuumana ja siis ennennäkemättömän tiukkaa, nimittäin kolme joukkuetta samassa piste per ottelu tilastossa tällä hetkellä. Olisitko etukäteen uskonut, että tämä menee näin jännäksi tällä liigakaudella? No ei, kai sitä nyt kukaan olisi uskonut, että sehän näin jännäksi menee, mutta hyvä, että on tiukkaa. KKL on tällä viikolla edessä elintärkeät kamppailut. Miten näitä paineita käsitellään nyt, kun näin tiukkaa täällä on? Vai onko se jokaisen oman päässä sitä kamppailua? No en mä tiedä, tarvitsisi mitään paineita käsitellä. Että ehkä enemmän lähtisi niinku nauttimaan niistä peleistä. Et vaikka ei ole vielä niinku mitkään playoffit alkanutkaan, niin tässä mennään jo playoffeja. Et se pitää niinku saada se mielentila jokaiselle ja nauttii sitä kautta niistä peleistä. Kyllä. Sut tunnetaan kovaa työtä tekevänä pelaajana ja näin päin pois. Niin miten se voiton tahto ja suomalainen sisu ja nimenomaan ehkä se nauttiminen nyt saadaan sitten tuonne kaukaloon? Kaksi himapeliä tällä viikolla jäljellä, Sportti keskiviikkona täällä ja 4 runkosarjapeliä kaikkiaan jäljellä. No kyllä se lähtee mun mielestä ihan näistä yksinkertaisista asioista, että voitetaan kamppailu ja ei menetellä kiekkoa siinä sinisellä. Sen työnteon kautta saadaan sitten sitä hyvää meininkiä tuohon noin halliin ja meidän penkille. Ja sitten kun me jaksetaan niitä tehdä, niin ihan varmasti sitten maaleja alkaa tulemaan ja muuta, niin saadaan sitäkin kautta sitten iloa. Kyllä, iloa kohti keskiviikon sporttimatsia. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä. Kiitti.